Istu vaan, ole hyvä. Meillähän on tänään oikein ruhtinaallisesti aikaa sun kanssa. Mitenkä sä oot voinut? Niin mä haluaisin puhua yhdestä aika vaikeasta asiasta. Joo, mutta mä katsoin, että täällä ei ollut sun pituutta ja painoa, niin voitais ottaa ne tässä ihan ensiksi. Ei mun oikeesti niihin liittyen on. Ennen kuin mennään siihen, niin pitäis päivittää mun sun tiedot. Mä katsoin, että täällä on henkilötunnus, puhelinnumero, asuinpaikka ei. Itse asiassa ennen sitä, niin sun pitäis täyttää toi, mikäs lomake se oli? Onkohan mulla se sossa noin B835. Anteeksi, mun on pakko ottaa tää. Joo. No mulla on tässä asiakas, mutta mä voin katsoa, jos mä löydän sen lomakkeen tosta nopeeta. Itse asiassa, joo täytettä hei sä ton lomakkeen tossa. Samalla, niin mä katselen tässä. Joo. Ota hetki. Niin? Anteeksi kauheasti, että mä keskeytän, mutta tuolla on niin kauhean jono, että meidän on pakko ottaa tän seuraava sisään jo esiin. Sitä mun piti sanoa, että mulla taitaa olla vähän vakavan asennus. Niin mun piti se verenpaine ottaa. Mitäpä itse tosta noin, niin... Siis sitä mä oon yrittänyt sanoa, että mulla taitaa olla vakava masennus. Aivan. Jos pystyt soitella tonne, niin he osaa varmasti kyllä auttaa sua tässä asiassa. Tää edes verenpaine mittari? Mulla ei oikein meinaa energiaa riittää. Ja sitten mitä mun pitäis tehdä? Seuraava tulee täältä nyt jo. Ja miksi meillä on kaksi täällä? Siis kuka tää äijä on? Niin, meillä on aika alkaa tässä päättyä ja jatkossa nämä matalan kynnyksen käynnit hoidetaan ainoastaan verkossa. Tarvitsee tietokonetta? Ei tarvi, ei. Puhelinkin riittää. Mä voisin nopeasti näyttää, miten se verkkopalvelu toimii. Tähän laitetaan ensin osoite. Se on digidebis.fi. Tuolta pääset kirjautumaan. Ja sitten voit varata ajan. Onko sulla jotain kysyttävää vielä tästä? Voisitko sä näyttää, että miten tällä pääsee nettiin? Onko sulla tablettia? On, mulla on monenlaisiakin. Paljon jos sä haluat. Tuommoisia sain viimeksi. Hei, miten voin auttaa? Mä tarvitsin töitä. Jes, ruvetaan katselemaan, minkälaista työtä sulla on mielessä? Sellaista, mistä saa palkkaa. Katsotaan sitten täältä, availen tämän lomakkeen sulle. Millainen on sun terveydentila? Pikkuse pistelee rintaa, mutta muuten on ihan hyvä. Ootko naimisissa? En ole enää. Onko lapsia? Ei ole niitäkään enää. Onko kissoja? Ei ole niitäkään. Onko autoa? Johonkin mä sen parkkeerasin, mutta en muista minne. Missä päin asut tällä hetkellä? Olen tällä hetkellä asuntoa vailla. Sitten emme valitettavasti voi osoittaa sinulle työtä. Tuu takas sitten, kun sulla on kämppä. Kiitti, moi!